Moro, mä oon Markus Höylsä ja tällä hetkellä toimin XAMKissa useissa hankkeissa kyber- ja tietoturva-asiantuntijana. Moro, mä oon Puumalaisen Niko. Mä toimin kyberyksikön team leadinä. Kyberturvallisuus muodostaa yritystoiminnassa varsin mielenkiintoisen dilemman. Kun kyber- ja informaatioturvallisuus ovat kunnossa, niitä ei usein edes huomata. Niiden merkitys ja mahdolliset puutteet nousevat esiin vasta silloin, kun jotain pahaa tapahtuu. Yrityksellä ei kuitenkaan ole mahdollisuutta odottaa seuraavaa kyberhyökkäystä vain, jotta saavat selvillä omat digiturvallisuuden puutteensa. Tätä varten on luotu palvelu nimeltä penetraatiotestaus, jossa siis tarkoituksella pyritään murtamaan yrityksen oma digiturvallisuus. Vaikka palvelu on tosi pelottavan kuuloinen, on se lähes ainoa keino saada selville digiturvallisuuden muurien heikot kohdat. Penetraatiotestaus on tapa, jolla me pyritään löytämään haavoittuvuuksia samalla tavalla kuin oikea hyökkääjäkin. Meillä tavoitteena ei ole vaan löytää yksittäisiä virheitä tai mokia, vaan arvioida, kuinka helposti järjestelmiä voi murtautua, mitä semmoisella onnistuneella hyökkäyksellä voi pahimmillaan tehdä ja miten niitä haavoittuvuuksia voidaan korjata. Mä oon huomannut oppien ja kokemuksien kautta, että hyvin usein yritys tai yrittäjä on ajatellut, että tietoturvaongelma on kaikkein pahin, kun se on yksi iso haavoittuvuus, mutta todellisuudessa niin kaikkein pahin asia on monta pientä haavoittuvuutta. Yhtenä hyvänä keissi-esimerkkinä tähän on, kun mä tunkeuduin yhteen yritykseen, siellä oli yksi kytkin, joka oli auki, ja siitä päästiin yrityksen verkkoon, ja yrityksen verkosta päästiin toiseen yritysverkkoon, ja siitä ne asiat rupesi silleen pakkautumaan, jonka takia sieltä rupesi muodostumaan niitä isompia ongelmia. Tässä ei ollut siis mitään yhtä isoa haavoittuvuutta, vaan monta pientä, ja sitten kun ne niputettiin, niin niistä tehtiin tosi iso tietoturvaongelma. Penetraatiotestauksen avulla voidaan tunnistaa mahdollisia hyökkäyspolkuja, ennen kuin kyberrikollinen käyttää niitä omaksi hyväkseen. Penetraatiotestauksessa myös voidaan auttaa firman tietoturvavaatimusten täyttämisessä, joita ovat esimerkiksi NIST, ISO ja Katagri. Me ollaan hyvin usein kyberturvallisuuden ammattilaisina kuultu, että eihän meidän yritys ole mikään kiinnostava hyökkäyksen kohde. Käytännössä hyökkäykset on kuitenkin aika pitkälti automatisoituja. Nykypäivän tietoverkkorikollisilla on mahdollisuus käyttää tekoälyä, jonka takia se hyökkääminen on entistä helpompaa, eikä sun edes tarvitse olla mikään kova ammattilainen, jotta sä pystyt onnistuneen kyberhyökkäyksen tekemään. Puhumattakaan niistä ammattilaisista tekijöistä, jotka hyödyntää myös tekoälyä sen ammattitaidon lisäksi. Mä muistan yhden tämmöisen keissin, missä olin mukana, missä tutkittiin yli 100 IP-listä laitetta olevaa verkkoa, eli puhutaan jo oikeasti suuresta yritysverkosta. Ja muun muassa näinkin isosta verkosta löydettiin kulunvalvonnan laite täysin auki, eli sieltä pystyi lukemaan kortti-ID:t ja PIN-koodit, mitä siellä yrityksessä kulunvalvonnassa käytetään. Ja tässäkin pahinta oli se, että sen yrittäjän oli hyvin vaikea ymmärtää, että oikeasti tämmöinen oltiin löydetty, mutta sitten kun se yhdessä käytiin rauhassa läpi, niin kyllä se lopulta uskoi, että tämmöinenkin haavoittuvuus sieltä löytyi. Tyypillinen projekti etenee usein seuraavanlaisesti. Ihan aluksi määritellään tavoitteet ja rajaukset. Sovitaan aikataulusta ja pelisäännöistä sekä tehdään vähän tiedustelua ja kartoitusta. Yrityksellä on erityisen tärkeää, että he käyvät läpi koko operaation penetraatiotestaustiimin kanssa. Jos asioita ei avata molempien osapuolien kanssa selvästi, pahimmassa tapauksessa koko penetraatiotestaus tulee olemaan aivan hyödytön. Tämän jälkeen suoritetaan varsinainen testaus, eli hakkeroidaan siis se palvelu tai verkko, missä ollaan. Kun tämä on tehty, varmistetaan löydökset, raportoidaan tulokset ja korjausehdotukset ja autetaan haavoittuvuuksien korjauksessa. Jos yritys- ja penetraatiotestaustiimi näkevät sen aiheelliseksi, voidaan suorittaa uusintatestaus. Tärkein sopimus on penetraatiotestaussopimus, eli se vähän niin kuin pääsopimus. Yrittäjän on erityisen tärkeää varmistaa, että siitä ja sen liitteestä löytyy ainakin nämä seuraavat osiot. Eli testauslupa, eli kirjallinen valtuutus, testauksen rajaus, testauksen toimintasäännöt ja siihen liittyvät vastuut ja vahingonkorvausehdot, alihankinta ja kolmannen osapuolen luvat sekä aivan viimeisenä raportointia ja immateriaalioikeuksia koskevat ehdot. Muita sopimuksia, erityisesti tietosuojaan liittyen, on esimerkiksi salassapitosopimus eli NDA, henkilötietojen käsittelysopimus eli DPA ja siihen liittyvät tietoturva- ja aineistokäsittelyliitteet. Selkeällä kommunikoinnilla sekä penetraatiotestaajat että koko yritys tietää, että missä ollaan menossa. Tällainen selkeä toimeksianto ehkäisee väärinkäsityksiä ja tekee selkeämmän kuvan siitä, mitä ollaan tehty, tekemässä tai tullaan ensi viikolla tekemään. Ja muun muassa tämän hyvän kommunikoinnin avulla me vähennetään niitä väärinkäsityksiä. Ja raportointivaiheessa pidetään asiat mahdollisimman simppelinä, yksittäisissä järjestelmissä sekä yksittäisten ihmisten hallittavissa. Uskokaa tai älkää, mutta vähentämällä viestintäkanavia, niin meidän viestintä paranee ihan huomattavasti. Mieti tarkkaan, mitä siltä testaukselta halutaan ja miten se toteutetaan. Ja jos tämmöisissä aiheissa tarvii jeesiä, niin ottakaa pienellä kynnyksellä yhteyttä. Mutta se, mikä tässä on tärkeintä,
ensin ympäristökuntaa. Me halutaan eristetty ympäristö samoilla toiminnoilla, mikä se tutkittava ympäristö on. Sillä hyökkäystä ei tulla tekemään tuotantoympäristöön, vaan simuloituu ympäristöön. Tähän meitä penetraatiotestaajia auttaaksemme, niin tehkää graafinen malli teidän verkosta, jotta me tiedetään, mitä kaikkea siihen kuuluu. Kun kokonaisuus on kuvattu visuaalisesti, niin penetraatiotestaajien on huomattavasti helpompaa ymmärtää, että mitkä kaikki siihen johonkin tiettyyn palveluun liittyy. Ja muun muassa tämän avulla me voidaan mallentaa huomattavasti paremmin, että minkälaisia riskejä tiettyyn palveluun liittyy. Tämä auttaa myös varmistamaan sen, ettei niitä löydettyjä haavoittuvuuksia voida käyttää tai hyödyntää jotain toista reittiä pitkin. Vanhoista projekteista taas tulee yksi mieleen, jossa yrittäjä halusi tuottaa sen testauksen suoraan tuotantoympäristöön. Ja huhujen mukaan sieltä saattoi jotain kaatua, jolloin oli oikein ihana kello 8.15 aamupalaveri, kun asiakkaat tai työntekijät ei päässyt mihinkään järjestelmiin käsiksi. Sen takia aina testit siellä testiympäristössä, kovennetaan se järjestelmä ja se kovennettu järjestelmä työnnetään sinne tuotantoympäristöön. Tällä me varmistetaan se, että se yritys koko ajan kehittyy, mutta niin, että se kehitys myös tehdään vastuullisesti. Penetraatiotestaus on erinomainen tapa varmistaa, että yrityksen tietoturva kestää myös silloin, kun sitä koetellaan. Joskus sieltä ei löydy mitään hälyttävää ja joskus taas todella merkittäviä löytyjä. Penetraatiotestauksen avulla yritys ei pelkästään löydä omia heikkouksiaan, vaan oppii myös samalla ymmärtämään, millaisia uhkia ja hyökkäystekniikoita kyberrikolliset tällä hetkellä käyttävät. Toivottavasti tämän videon avulla saat paremman käsityksen siitä, mitä penetraatiotestaus oikeasti on ja miksi sitä tehdään ja miten se auttaa yrityksiä, esimerkiksi teidän yritystä.